tässä on tämmönen kiinalainen nelu, postimyynti, RC-ohjattava nelu, joka myy näitä postimyynnissä, niin autokameraa ja aktionkameraa ja tommosia kameratelineitä ja näitä kameravarusteita, leluja, tai akulla noin lelut, ja siinä on tommonen RC remote control, niin mä kiinnitin tämmösen heidän autokameran tai aktionkameran, miksi sitä kameraa kutsutaan. Se kamera, niin laitan tämmösen auton, mistä se, onko se nyt truck kuorma-auto, niin mä istun tuossa tuolissa ja ohjaan sitä kaukosäätimestä sitä autoa, miten kamera menee lattialle mun vuokraan. Salossa. Ja tää on keittiö. Tuossa on pieni pakastin. Se on oma pakastin. Tää on vanha huonekalu. Siinä on jääkaappi. Tää on näin pientä keittiö. Tuolla mä oon sitten. Tässä on uuni ja tää on pieni keittiö. Ja tää eteinen siis. Ja tää on kerrostalo. Tää on tämmönen pieni kapea. Thank you.
tästä se on niinku semmoista ideaa.